No niin, ja sää tänään. Sadetta kisaa. Kisan alussa sadetta. Ai vitsi. Siinä montake. Toivotaan niin. Aika hyvää tulee. Yes! Ai mitä? Paljon se veti. 1.35. 40 pitää parantaa. Ei varmaan onnistu, mutta katsotaan. Mun nopea ykkössektori, mutta toi oli hidasta, oli hika. Eli kakkossektori, jos mä parannan, ja se oli se helvetin hidas mulla. Ei tartte ajaa. Mitä? Koko kisa sadetta? Voi... Mitä helvettiä? Miksi? Mitä vi... Aika hyvä lähtö. Ei uskalla tulla kyllä hakee ohi. Sit vaan karku. Ei tää on ihan eri tää sää tässä. Pitää niinku oikein jarruttaa tohon ykkösmutkaakin. Ja sinne lähtee muikkuli. Ei lähde. Lähti se kuitenkin. Ei vittu, jos botti voi... Mitä? Vittu vetteli! Kerkeekö ohi? Ja vittu, silläkin meni lukkoon. Ja Alonso ohi! Oi, oi, oi! Ja Alonso pitkäksi. Mitä täällä tapahtuu? Miten nää botit ajat näin paskasti? What? Mitä vittu Alonso? Jätkä otti sekunnin käpin vaan tosta noin. Ja sieltä sitten. Mitäs sillä ei oo? Moikkuli. Hän niinku se on käynyt varikolla. Sillä on 6 kiekkaa vaan hän renkaa. Nyt päästään ohi. Päästään. Eikö se mukaan lähempiä tuossa? Mitä helvettiä?